En mä kyllä osaisi yhtä teosta valita, mutta ehkä voisi tässä sit mainita semmosia säveltäjiä, jotka ei ole ihan yhtä niin tuttuja, mutta on päättynyt minun suosikkeihin, kuten Louise Farrenc, ranskalainen säveltäjä 1800-luvulta kirjoitti upeita sinfonioita, 3 sinfoniaa ja 2 alkusoittoa. Mä oon henkilökohtaisesti tosi paljon sitä toista sinfoniaa soittanut. Se on mun mielestä todella upea ja vivahteikas ja dramaattinen. Sitten on semmoinen säveltäjä, ranskalais-irlantilainen säveltäjä kuin Augusta Holmes. Hän on kirjoittanut upeata orkesterimusiikkia myöskin vähän suuremmalle orkesterille. Silloin esimerkiksi semmoinen alkusoitto kuin Andromède, joka on niin upea. Siinä on niin hieno se rakenne mun mielestä ja se niin hienosti käsittelee sinfoniaorkesteria ja se on niinku kerta kaikkiaan mun mielestä niinku, lempibiisejä, mitä mä oon viime vuoden aikana esittänyt.